Morjesta vaan kaikille, meikäläisen nimi on Scopey ja tänään me ajateltiin Bobon kanssa vähän pelata tätä Tuber Run vai mitä sitä ikinä kutsutaankaan tätä peliä. Ja joo, tää on uusi peli, mitä nyt kaikki haluaa pelata tällä hetkellä. Ja tässä on ensimmäisenä mitä me näemme, on Roni Back. Ja tossa lukee tervetuloa Tube-juoksuun. Okei, kiitos paljon, mennään eteenpäin. Okei, okay. Tuo fani vilkuttaa sinulle. Siellä on fani. Vilkuta takaisin pyyhkäisemällä ylös. Okei. Okay. Elikkä tää on nyt aluksi tutoriaalia tällainen. Mut hei, jos te haluatte nähdä lisää tämän kaltaisia videoita, niin pistäkää ehdottomasti peukkuu ja tilatkaa kanava. Ja ottakaa mun sosiaaliset mediat haltuun. Älkää mistä yhtään niistä mitään. Hienoa, seuraava fani haluaa ottaa yhteiskuva. Okei. Okay. Scopey, saa mä sun nimmäri. Scopey. Okei, mun pitää swipeaa tonne oikealle, okei. Mahtavaa, yes. Seuraavaksi kohdataan muutama fani pysähtymättä. Selvä. Suorita oikea toiminto, kun olet fanin kohdalla. Selvä. Oikealle. Ylös. Oikealle. Ylös. Hei! Ihan hyvin tää pärjää. Hienoa, vielä muutama fani ilman ohjeita, okei. Muista vilkuttaa pyyhkäisemällä ylös ja ota kuva yhteiskuva pyyhkäisemällä oikealle. Okei. Okay. Noni. Hei! Itse tää on niin läppä. Mä niin toivon, että mä oon tässä näin. Jos mä en oo tässä näin, niin mä annan huonot arvostelut. Tai ei nyt, se oli oikeesti, se oli Roni vitsi. Mut jos mä en oo tässä näin, niin Roni, sit mä toivon, että mut lisätään tähän näin. Tai kuka itse sit on tehnyt tämän pelin, niin lisätkää mut. Tai mun fanilaama tulee laittaa sinne viestiä, että laittakaa Scopey siihen peliin mukaan. R-buksella voit avata tuttuja tubettejä. Mennään tseikaan, mitä kaikki tuttuja tubetteja se löytyy. Ansaisit just mieth, mä saan puhua edes. 25 XP:tä, seuraava taso kohti, yes. Leputtamalla avaat hyödyllisiä tavaroita ja boosteja, nice. Tulet tarvitsemaan niitä, sillä vilkutus ja yhteiskuva, nanni. Olivat vasta alku, ahaa, okei, onnea matkaan, nanni. Yes. Mulla on 2 elämää. Ai onks mun elämä? Kai mulla. Okei, okay, tossa on XP 25. Lisää tietoja. Liikkeet. Pystyks tästä tehdä ninja-liikkeitä? Okei, okay, nyt me katsotaan tätä valikkoa. Tässä on ensimmäisenä Roni Back. Pistä vaan emoji. Mitä vitsiä. Katsotaan mitä muita täällä on. Okei, okay, täällä on Ed Speaks, Deata, Tattis, Rapone, mä voi Rapone, Miska MH, Mauton, Pinkku Pinsku, Tume, Lauri, Anni, Arttu Lindeman, Jaakko Parkkali, Mowgli, Mowgli, Soikku, Mansikka, Dave Cad, Vinkare, Miklu. Mä ois oikeesti tässä kohtaa luullut, että tässä on minä, mut ei ollu, koska noi hiukset, niin mä mietin sen takia. Sara Karoliina. Jaa, Elmeri Mikael, Tikstuu, Neddeplay, Hurhur, eikä, tää tuli Hurhur. Missä mä oon, voi? Mitä tää on, hei? What? Hei, ihan oikeesti, nyt. Oha, mulla vähän mikki liian kovalla. Okei, nyt te kuulette mua paremmin. Mut ei juman kautta, tässä on Neddeplay kaikki muuta, missä mä oon? Oh my god! Mä oon niin surullinen tällä hetkellä. Mä en kohta... itken aina, vitsi hei. Oi, mä sain Roni V-bukseja. Oho! Vahingossa unoin, mä menin ihan sekäsin, mä höpötän liikaa. Sinun liike. No niin, uusi taso, 2, jees. Okei, mennään eteenpäin tällä samalla Roni Backillä. Kuva. Yhteiskuva. Läpy. Yhteiskuva. Läpy. Joo, kyllä tää alkaa sujuu. Oho. Hei, toi sekoitti mut ihan täysin, oh my god. Toi pisti mut niinku niin sekasi, mitä vitsiä. No mennään eteenpäin, katsotaan pystyks mä ostamaan vielä mitään.
Uusi taso. Oh my god. Fanit vilkuttavat useammin. Okei, no mä otin nyt sitten ton. Okei. No niin. Taas mennään eteenpäin. Läpy. Mitä vitsiä? Nää oikeesti läpyttää ihan sikana. Siis silloin kun mä olin Tubeconissa, niin juman kaute oikeesti, porukka oikeesti läpäytti koko aika. Heitti ylä vitosta ja vaikka mitä. Vitsi oikeesti. Tää on sika läppäpeli niinku mitään rajaa. Oh my god. Uusi taso. Taas tulee näitä rahaa, tätä rahaa. Saavutit pistemäärän 100. Pääseks mä sitten eri kenttään? Haluaisitko arvostella pelin? En halua arvostella, mä arvostelin jo. Mä laitoin sinne viestiä, että laittakaa scope tähän peliin, herran jumala oikeesti. Mitä tää on? Oh my god. Läpy. Kuva. Ei viitsi, tää on läppää niinku mitään rajaa. Nimmari. Kuva. Mä ajattelin, että eikö tässä pitäisi olla niinku kaikki samas niinku, koska monesti mun porukka haluu niinku kaikki. Oho! Mä menin sekaisin! Oikea liike, mä klikkasin vahingossa väärin. Saavutit tason 6. Näytä ohje edellisestä virheestäsi. Toi on muuten hieno, hei. Vois ottaa ton. No niin. Sama jatkuu. Vois vaan pikakelaa tää. Ei. Oi. Ei vitsi. Nyt taas tulee joku mainos. 7 taso. Vitsi oikeesti mä vaan nostan tasoa. Avaa lahja ja saa tubettajan. Oi. Minkä tubettaja mä saan? Oh my god. Mitä tää on? Ostiks mä nyt... Hetkone. Oho. Mitä kettua? Mitä kerää nää näköjään? Ei juman kautta, siis mä saan ihan sikana. Mitä? Triplaa näin. No en mä nyt halua triplata. Tai triplataa vaan. No niin, me saatiin tuplattu meidän maa, sit me voidaan ostaa lisää tubetteja. Katsotaas nyt, mennään eteenpäin. No niin, avataan lisää tubetteja. Jaakko Parkkali, nice. Mä haluan ostaa vielä lisää noita tubetteja. No niin. Tattis! Mä haluan pelata tattiksella. Missä täällä on tattis? Siinä. Oh my god. Mä en kestä, tää on niin hyvä. Oho, mä en ollut valmis. Tuli niin nopeasti. Okei. Noin. Vois taas pikakelaa. Oh my god, mitä vitsiä! Toi oli niin vaikee! Ei vitsi, tää vaikeentuu koko aika. Mitä kettua? Sinun liike. Mä tein ninja-liikkeitä. Yritin tehdä parhaani mukaan, mutta oli vähän vaikeeta. Läikkyy. Saivutit tason. Ei. 5 sekunnin kuolemattomuus virheen jälkeen. Oi että. Otetaan toi enemmän löytöä. Toi kyllä hyvä. Oikeesti. Mä vahingossa liian nopeasti. Oikeesti sormi alkaa tässä ja puutuu. Oikeesti. Ei niinku mitään rajaa. Okei. Otetaan ehkä toi. Tai en mä tiedä. Ehkä toi olisi parempi. Vedetään vielä muutama keikka. Että saada 10 minuutin pituinen video, että sen takia ku... Roni Baksa, yeah boy. Porukka ihan kikses valee pelaa tätä kouluissa, missä liian. Kokeillaan vielä kerran. Tää pitää onnistua pitkälle. Mä yritän keskittyä tähän ninja-liikkeen. Nyt voi taas pikakelaa. Täh, ei. Vitsi taas, tois... Tässä menee oikeesti sekaisin. Mulla on niinku sama fiilis kuin tosta Beat Saberista. Et kun vetää sitä, mut... Hei, kertokaa kans kommentteihin, että mikä on teidän ennätys tässä, että... Kuin pitkälle te ootte päässyt. Ootteko te jo päässyt avaamaan jo kaikki nämä... hahmot? Mä nyt avaan tässä vielä nää ja sitten lopetellaan tää video. Mä sain soikun! Nice. Katsotaan saaks sen vielä ostettu. Jes, vielä yksi saa. Ronny back. Duplicate. Oi, vitsi toi muuten jees.
It speaks, nice. Eikä. Okei. Hei, meillä on sitten seuraavassa videossa, jos te haluatte nähdä sen, niin pistäkää ehdottomasti ihan jäätävän määrä peukkuja ja laittakaa kommentteja, jos te haluatte nähdä seuraavaa osaa tästä, kun mä pelaan tätä. Ja mä toivoisin, että mut lisättäis tähän näin. Mä pääsisin pelaamaan vähän itselläni tässä pelissä. Kuulostaa vähän jännältä, mutta kumminkin hei, seuraavassa jaksossa, jos te tykkäät tästä ehdottomasti, niin jaatkaa ja tilatkaa kanava ja ottakaa mun somet haltuun ja niin edelleen. Ja jatketaan sitten seuraavassa videossa, jos te haluatte nähdä, niin nää sit siellä. Se olisi sit tältä kertaa. Moro! I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do.